kultajahti on jotain sellaista, mitä ollaan yhdessä lähdetty tavoittelemaan ja se siintää siellä yhteisen matkan päässä ja sitä kohti joukkueena mennään ja nyt kun pesäpallon parissa ollaan, niin mestaruus se on mikä siintää silmissä. No, monta puolustuspelin matsia on mennyt silleesti, että on sattunut menemään räpylän alta lyöntejä. Mä muistaakseni on joskus pelannut Kouvolaa vastaan välieräsarjaa, missä on saattanut mennä vähän räpylän alta ja päästä paineeseen. Että toivoin sillä hetkellä, että olisin ollut paljon parempi. No kyllä viime syksyltä jäi pari lyöntiä mieleen, että välieräsarjassa viimeinen ottelu pääsi Superbonsi lyömään sitä entistä seuraa vastaan pallon väliin, niin se jäi mieleen. Ja tietenkin tuo finaalisarja, että päästiin jatkamaan siitä kolmannesta pelistä ja sai siihen sen hyvän onnistumisen. No mulla itse asiassa on tällainen, ei esine, mutta mulla on tällainen itselle tärkeä asia, että tässä on tällainen mun oma lelukoira ja Nala nimeltään. Pesäpallon sukulaislaji. Raskaat. Kaikista tärkein. Vielä tärkeämpiä. Pitkä, mutta itselle tärkeä asia, että pystyy kesällä pelaamaan hyvin. Lauleja. Seurataan tarkasti. Korostuu playoff-peleissä. Se on maali. Oma parisuhde. No varmaan tuonne 1800-luvulle, missä on tämmöisiä hienoja teollisia vallankumouksia saatu aikaa. Varmasti mielenkiintoista aikaa ollut ja totta kai itse olisin siellä jonkunnäköinen tiedemies. Vaikka nyt ihan sivilisääty on, mutta siellä olisin ehkä tuommoisena naimisissa olevana tutkijana. Lappalan Matille semmoinen kysymys, että aika monesti tulee porua tuolta Pukukopin soittolistasta, joten kenen pitäisi tehdä Pukukopin soittolista ja kenen ei missään tapauksessa? Perustelut aina plussaa.